Добрый день. Nyt katsotaan, mihin akkusatiivimuotoa käytetään. Objektin sijana sitä käytetään kaikista eniten. Sitä on ehkä vaikein ymmärtää, että milloin se on objektin sijan, mutta tässä on lause esimerkiksi Jakub pilgas etu. Eli ostin jotain, aina kun voi ostaa, kun voi kysyä, että tein minkä, ostin minkä lehden, niin se on sitten objektin sija. Ja se on akkusatiivimuodossa gazetu. Jajem sup, eli minä syön keittoa, syön mitä keittoa. Ja ipju vodu, juon mitä vettä. Eli molemmat sanat sup i vada ovat objektit täällä ja sitten käytetään akkusatiivimuotoa siinä. Sitten toinen semmoinen yleisin tapaus, milloin akkusatiivia käytetään, on silloin, kun puhutaan, mihin ollaan menossa. Ja silloin käytetään prepositiot v ja na. On jedet na dachu, eli hän menee mökille. Ja muistakaa, että prepositionaalissa käytetään sama prepositio na, mutta pääte on je. Ja se tarkoittaisi sitä, että hän on mökillä. On na dache. Mut kun sanotaan, että hän on menossa sinne, niin akkusatiivimuoto on jedet na dachu. Мы идем в лес. Me menemme metsään. Ja täällä myös mihin ollaan menossa v prepositio ja akkusatiivimuoto в лес. Ja jos olisi prepositionaali в лесу, se tarkoittaisi sitä, että me ollaan jo metsässä. Ajan ilmauksissa aika paljon käytetään akkusatiivia, mutta ei kaikissa tapauksissa. Kun se vastaa kysymykseen milloin, silloin kun puhutaan kellon ajasta, урок начинается в час. Eli milloin ja vastauksen tulee kellon aika, в prepositio ja kello в час. Ja myös kun puhutaan viikonpäivistä, eli в субботу, мы идем в бассейн. Milloin ja vastauksen, jos tulee viikonpäivä, niin viikonpäivän kanssa käytetään v prepositiota ja akkusatiivia в субботу. Ajan ilmauksissa myös käytetään akkusatiivia silloin, kun vastataan kysymykseen kuinka kauan. Ja мы были там неделю on yksi esimerkki, tai toinen я была в отпуске месяц. Eli täällä niin kuin näette, ei ole mitään prepositioita, vaan неделя-sana on käytetty akkusatiivissa ja месяц-sana myös. Ja se tarkoittaa sitä, että me olimme siellä niin kauan. Olin siellä viikon. Olin lomalla kuukauden. Ajan ilmauksissa käytetään myös silloin, kun vastataan kysymyksen kuinka pitkäksi aikaa. Мы едем в Москву на неделю. Ja täällä käytetään prepositiota на, ja se tarkoittaa, että viikoksi mennään, на неделю. Самала voi toki sanoa на год, на месяц, на два дня, ja niin poispäin. Ja myös ajan ilmauksissa käytetään akkusatiivia silloin, kun meillä on prepositiot через ja назад. Käytetään nyt, katsotaan esimerkkeinä. Отпуск начинается через неделю. Loma alkaa viikon päästä. Eli jos nyt olisi 10. päivä, 10. число, через неделю tarkoittaisi sitä, että 16. päivä, 16. числа, olisi se meidän lomaan ensimmäinen päivä, через неделю. Ja у них родился сын неделю назад. Heillä syntyi poika viikko sitten. Ja tämä siis tarkoittaa sitä, että jonkun aikaa sitten. Eli jos nyt on 10. päivä, niin heidän poika syntyy sitten 4. päivä. Ja muistakaa käyttää oikein se sanajärjestys, eli отпуск начинается через неделю. Через prepositio tulee ennen sitä sanaa, joka tarkoittaa, minkä ajan päästä sitä tehdään. Ja sitten назад-sana taas tulee sen sanan jälkeen, неделю назад.
Это все. Спасибо за внимание.